Ja arvoisa yleisö, tervetuloa seuraamaan kakkosen pohjoisohkon ottelua Tornion pallo 47, PK 37 Iisalmesta. Ja kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon maalintekijänä Johannes Herala. Ja PK toinen kulma. Ja kotijoukkue siirtyy 2-0 johtoon maalintekijänä Solmari Jatamar Dixon. Ja TP siirtyy 3-0 johtoon maalintekijänä Patsi. Ja
saa tukee. Yleensä määrä tänään 214, sieltä 47 kiinni. Kahdeksan minuutilla kotijoukkueen viides maali, maalin tekijä numero. Thank you.